No, sut on ilmoitettu nelinpeliin Patrick Niklas Salmisen parina. Sinne on vielä matkaa siihen otteluun, mutta osaatko yhtään sanoa, että minkälaista ottelua ja minkälaista fiilistä sä ootat? No, semmoset kaksijakoiset tunnelmat. Totta kai mä toivon, että tilanne on 2-0 siinä vaiheessa, kun nelinpeli alkaa, jolloin se nelinpelille ei ole väliä. Mutta samanaikaisesti, jos tilanne on 1-1 ja pääsee itse ratkaisemaan otteluun, niin se on sitten taas myöskin aika makea tilanne, ainutlaatuinen kokemus, missä on monta kertaa ollutkin. Ja ne on niitä ehkä parhaita muistoja tennispelaajan uran aikana. Mutta tiukka matsi. Kanadalla on semmoinen pari, joka voitti kaikki 3 neluriaan tuossa lohkovaiheessa. Gallarneux Pospisil todennäköisesti sieltä on tulossa nelinpeliin. Helpolle ei päästä, mutta kyllä me ollaan aika ammattimiehiä mekin. Tiukkaa varmasti tulee. No, minkälaista toi on valmistautua otteluun, kun ei tiedä, että onko silloin enää mitään pelissä vai onko kaikki pelissä? No, kyllä se täytyy varmasti sillä lailla lähteä, että kaikki on pelissä ja keskittyy siihen omaan tekemiseen, antaa kaksin pelaajia hoitaa hommansa niin hyvin kuin mahdollista. Tenniksessä on onneksi tottunut siihen epävarmuuteen, että matsien aika alkuajat on välillä riippuvaisia, miten ne edelliset matsit menee, niin kuin täälläkin. Sitten kun kutsutaan kentälle, niin sitten pelataan tosissaan. Sama se on, mitä siellä on panoksia. Kiitos, tsemppi. Kiitos.